Tarvitseeko vihanneksia pestä kuorimisen jälkeen? Entä kauan ruoka saa olla huoneen lämmössä ja mitä eroa on pilaantumisella ja saastumisella? Nämä kysymykset on esimerkkejä erilaisista elintarvikehygienisistä kysymyksistä, joihin hygieniapassi valmentaa sut vastaamaan. Ootko koskaan pohtinut, että mikä oikeastaan on hygieniapassi, milloin sellaisen tarvii ja mistä sen voi hankkia? Tämän Back to Basics YouTube-sarjan myötä me palataan hygieniapassin ja elintarvikehygienian perusteisiin. Tässä ekassa jaksossa me kootaan kaikki tärkeimmät ja ajankohtaisimmat asiat liittyen hygieniapassiin. Hygieniapassin tarkoituksena on edistää yleistä elintarviketurvallisuutta Suomessa varmistamalla, että elintarvikealalla toimivat henkilöt osaa käsitellä ruokaa turvallisesti ja hygienisesti. Kaikessa yksinkertaisuudessaan hygieniapassi on siis todistus henkilön elintarvikehygienisestä osaamisesta, ja sen avulla henkilö voi todistaa osaavansa tosiaan käsitellä ruokaa turvallisesti ja hygienisesti. Hygieniapassin myöntää Ruokaviraston valtuuttama testaaja, ja Ruokavirasto on siis viranomainen taho, joka valvoo näiden testaajien toimintaa ja hygieniapassitestien järjestämistä. Ihan konkreettisesti hygieniapassi on paperinen todistus ja muovinen kortti, ja hygieniapassi on henkilökohtainen, eli kukaan muu ei voi käyttää sitä kuin sinä. Hygieniapassi on voimassa toistaiseksi, kunhan siitä löytyy alkuperäinen todistus. Hygieniapassi on virallinen asiakirja ja se tulee pitää itsellä tallessa. Älä esimerkiksi anna alkuperäistä hygieniapassia työnantajalle säilytettäväksi. Entä kuka tarvitsee hygieniapassin? Hygieniapassin tarvitsee henkilö, joka työskentelee pakkaamattomien ja helposti pilaantuvien elintarvikkeiden parissa. Näitä herkästi pilaantuvia ruoka-aineita on esimerkiksi liha- ja maitotuotteet, pilkotut kasvikset ja pakkaamattomat valmisruuat. Usein hygieniapassia tarvitaan esimerkiksi kahvilassa, ravintolassa, elintarvikemyymälässä tai päiväkodissa työskennellessä. Mutta hygieniapassista voi olla myös etua, vaikka se ei olisi työtehtävissä välttämätön. Hygieniapassi on myös hyödyllinen tilanteessa, jossa haet esimerkiksi hoiva-alalle, varastoon tai siivoukseen töihin, sillä se osoittaa sun osaavan hygienian perusasiat. Jos sä olet suorittanut hygieniapassin tai muun vastaavan jossain toisessa maassa, niin se valitettavasti ei käy ollenkaan Suomessa. Suomessa nimittäin vaaditaan Ruokaviraston hyväksymän testaajan myöntämä hygieniapassi. Milloin hygieniapassi pitää hankkia? Hygieniapassi on hankittava viimeistään 3 kuukauden kuluessa työn aloittamisesta, ja tähän otetaan huomioon myös takautuvasti aiemmat elintarvikealan työt, jossa on ollut hygieniapassi vaatimuksena. Eli esimerkiksi sä oot ollut töissä jäätelökioskilla kesätöissä 2 kuukautta ja nyt sä oot aloittamassa kahvilassa baristana työt, niin sä voit työskennellä 1 kuukauden ilman hygieniapassia. Ja sen 1 kuukauden jälkeen sulla tulee aina olla hygieniapassi, kun sä työskentelet helposti pilaantuvien elintarvikkeiden kanssa. Okei, eli miten se hygieniapassi sitten hankitaan? Hygieniapassin saa, kun osallistuu hygieniapassitestiin ja läpäisee sen. Hygieniapassi.fi järjestää lukuisia testejä ympäri Suomen. Käy kurkkaamassa meidän valikoima ja ilmoittaudu testiin. Ennen testiin menoa kannattaa opiskella kunnolla. Trainify on markkinoiden ensimmäinen elintarvikehygienian oppimissovellus, ja sieltä sä löydät 8 kurssia, 20 oppituntia ja yli 700 harjoituskysymystä, joiden avulla sä voit kattavasti opiskella hygieniapassitestiä varten. Lisäksi sä voit osallistua luentomaiseen verkkokoulutukseen tai sitten ihan perinteisesti opetella asiat kirjasta. Sä voit valita itsellesi sopivimman opiskelumuodon. Hygieniapassin hinta riippuu siitä, osallistutko sä normaalitestiin vai erityistilannetestiin. Normaalitesti on 45 minuutin pituinen testi suomeksi, englanniksi tai ruotsiksi.
Käännöstesti on erityistilannetesti ja se on käännetty jollekin muulle kielelle, esimerkiksi kiinaksi, espanjaksi, farsiksi tai venäjäksi. Milloin hygieniapassi pitää uusia? Hygieniapassia ei tarvitse uusia, vaan se on voimassa toistaiseksi. Tämä tarkoittaa sitä, että nykyisen lainsäädännön mukaan kerran hankittu passi ei vanhene. Jos sä olet hukannut hygieniapassin sekä paperisen todistuksen että kortin, niin silloin sun on tehtävä uusintatilaus tai mahdollisesti tehtävä hygieniapassitesti uudelleen. Tarkemmat ohjeet hygieniapassin uusintatilaukseen löytyy meidän nettisivuilta hygieniapassi.fi. Jäikö jokin kysymys vastaamatta? Hygieniapassi.fi järjestää hygieniapassitestejä viikoittain ympäri Suomen lähes kaikissa suurimmissa kaupungeissa. Käy kurkkaamassa meidän testivalikoima ja ilmoittaudu testiin. Ja jos sulla heräsi jotain kysymyksiä, niin kannattaa käydä kurkkaamassa meidän nettisivujen usein kysytyt kysymykset-osio. Kiitos kun katsoitte ja käykää katsomassa meidän nettisivut hygieniapassi.fi.